Espoossa vanhusten asiat on hoidettu, sanotaan vähintäänkin niin kuin kohtuullisella tavalla ja tasolla. Resursseja sinne on satsattu ja vanhuksille löytyy paikkoja elämän loppuvaiheissa, mutta on joitain semmoisia asioita, mitkä kaipaisi parannusta. Yksi on pankkien käytäntö, että pankkeja lopetellaan. Täällä on kohta yhtä ainutta pankkia ja eläkeläiset eivät saa niistä palvelua sellaista kuin ne tarvitsisi ja haluaisi. He joutuu jonottaa joskus tuntikaupalla niin kuin muutkin kuntalaiset. Pankkiautomaatteja poistetaan, jolloin eläkeläiset eivät pysty sieltäkään nostamaan enää rahaa ja sama ongelma on myöskin muilla kuntalaisilla. Yhä harvemmaksi menevät paikat, missä voisi maksaa rahalla, esimerkiksi parkkimittarit, linja-autot, junat. Ja olisi tärkeää, että ikäihmiset olisivat mukana samassa yhteiskunnassa kuin nuoremmatkin lapsesta vaariin ja pystyisi toimimaan siellä, mutta usein ikäihmiset eivät tule toimeen näiden erilaisten maksupäätekorttien, luottokorttien, pankkikorttien kanssa, vaan heille on se ihan selvä raha. He tarvitsevat ne pankkiautomaatit, mihin ne rollaattorin kanssa menevät nostamaan rahat tai maksamaan laskuja. Niin suokaamme vanhuksillemme ja ikäihmisillemme nämä mahdollisuus osallistua muiden mukana kunnan elämään ja turvataan nämä peruspalvelut.